Kun vanhukset näkee huonosti, ja mä näen jo nyt huonosti, niin pelottaks mua, et miten mä tuun näkee, kun mä oon vanhaa? Kuka sä oot? Ja miksi sulla on noin isot silmät? No mä oon sinä vanhana. Kuis isot vahvuudet sulla on nyt? Mulla on +10. No mulla on +25 ja kaikkea muuta siihen vielä päälle. Ei, ja nääks sä mitään? Tai siis minä, nääks mä mitään? No et sä hirveesti tuu näkemään. Ai niin, kerroks mä äiti, että meillä on tänään koulukuvaus? Ai jaa, muistasit semmonen niinku luonnollinen hymy, niin tulis vähän parempi kuva kuin viime vuonna. Jees, ja seuraavana olisi Kasper. Onko Kasper kummitus paikalla? Tuu täällä. Hyvä, tuu vaan siihen, niin tota noin, niin missäs Jesper ja Joonatan on? Joo, vitselitsiksä. Meillä on nyt studiovalot aika kirkkaat, niin mä joudun pyytää sua laskemaan vähän leukaa alemmas. Okei. Okay. Ja vielä pikkusen sitä leukaa alemmassa. Kato suoraan kameraa ja... Jees, hyvältä näyttää. Laske vielä vähän leukaa alemmas. Koita vielä hymyillä samalla. Noin, kyllä nyt Kasper kummitus vetää mummot hiljaiseksi. Tämmönen kuva tuli. Okei. Ihan tota, ehkä me ei tänä vuonna tilata sitä jääkaappimagneettia, mutta ihan hieno kuva on joo. Jees, istu vaan siihen. Kerro ihan vapaasti, minkä takia just sut pitäis palkata tähän työhön. Mä toisin tähän työpaikkaan varmasti positiivisuutta, ja mun motto onkin, että niinku ilon kautta lähdetään ratkaisemaan kaikki ongelmia. Anteeksi, soiks täällä joku? Anteeksi, mä oon tosi pahoilla, niin se taitaa olla mun puhelin. Jos ei ole mitään hirveän tärkeää, niin sä voit varmaan vastata myöhemminkin. Joo, ei, kyllä mun on ihan pakko ottaa tää. Siis ei. Siis mä olen työhaastattelussa, että onko pakko häiritä. Mikä päivä se oli, kun pääsee aloittamaan työt? No, meillä oli muitakin hakijoita tossa, että ilmoitellaan sit kyllä tuloksista, että tota. Ja minkäslaista vaivaa? Kuulepas nuori lääkäripoika, kun minä kärsin hajuttomista ja äänettömistä ilmavaivoista. Selvä. Nytkin minä olen pieraissut tässä edessäsi varmaan 5 kertaa, mutta ei huomaa mitään. Tuossa on reseptilääke, tuu ensi viikolla uudestaan. Mitä myrkkyä sinä määräsit minulle, kun minua seuraa nyt aivan kamala haju joka paikkaan? Ja nyt kun saatiin tuo rouvan nenä auki, niin voitaisiin seuraavaksi tarkastaa kuulo. Anteeksi, sanotko uudestaan? Terve, mä tulin ostaa uudet lasit. Jes, annatko vielä ne sun nykyiset lasit, niin otetaan mitat niistä. Tossa. Teekö ois pitänyt aikaisemmin tulla, kun jotenkin tuntuu, että päivä päivältä vaan huononee tää näkö. Kokeiletko vielä noita? Jes. Vau! Wow, nyt kaikki näkyy jotenkin tosi terävästi. Mitä sä teet näille? Mä pesin ne. Joo, nää on tosi hyvät. Moi. Moi. Enkä mä häiritse, jos mä tuun syömään tähän, kun mulla on ruokatunti. Et tietenkään. Mä tulin tähän vaan lukea kokeeseen, kun tässä on niin hiljasta. Sori. Etkö sä vois mennä muualle opiskelemaan? Psst. Oon nyt hiljaa. Siis mä en oikeesti taju sanaakaan tästä kokeesta. Onko siellä joku ongelma? Ei oo. Sulla on se paperi väärinpäin. No niin, nyt mä ymmärrän. Kulta, sano, että sä rakastat mua. Sano se, että sä rakastat mua. Sä rakastat mua. Ei! Kulta, tiedätkö, mä voisin tanssia sun kanssa näin ikuisesti. Ai, eikö sä halua yhtään kehittyä? Anteeksi, mitä? Mun tanssitaidossa ei ole mitään vikaa. Kato peiliin, Juntti. Onks mä koskaan kertonut sulle, että menisin sun puolesta vaikka maailman ääriin? Okei, kuinka kauan sä voisit pysyä siellä? Mä toimin teidän liikaopen sijaisena tänään. Nyt vedetään lämmittelyksi 3 kierrosta kentää ympäri. Ei sinä, jolla aurinkolasit. Mikä maksaa? Hopi hopi askelia askelia. Mua ei nyt yhtään huvita juosta. Eikö sä tiedä, kuka mä oon? No en tiedä. Oot sä ihan varma, että et sä tiedä, kuka mä oon? Mä en todellakaan tiedä, kuka sä oot, eikä vois vähempää kiinnostaa. Okei, hyvä. Koska mä lähden nyt kotiin. Mitä? Sä et mene mihinkään. Nyt tulee Vilma-merkintää. Terve, tuli ostaa kuulalaitetta. Mä suosittelisin vahvasti tätä meidän uusinta mallia. Jaa, paljonko tää sitten kustantais? Se olisi 30 €. Kuulinko mä oikein? 130 €. Sanoin 230 €. Erikoishinta just sulle. No ei oo hinnalla pilattu, kaupat tuli. Ota vielä vähän tippiä tosta, kun oli kerta erikoishintaa. Niin.